kaikille! Mä oon täällä tänään taas pitkästä aikaa Sindran kanssa. Emma on Sindra! Mikä se sitten on? Sindra Vanessa Maria Fyrkvisti Sydämet. Pahoittelut tästä. Elikkä nimi oli Sindra Vanessa Maria Fyrkvist. Elikkä täällä ja Sydämet! Pahoittelut uudestaan. Täällä ollaan jälleen maisteluvideoiden parissa ja tällä kertaa me maistellaan mun lapsuuden herkkuja. Me käytiin Sindran kanssa äsken kaupassa ja mä yritin etsiä mahdollisimman paljon semmosia herkkuja, mitä mun lapsuudessa mä söin, ja mä löysinkin niitä yllättävän paljon. Jos siellä on muita ysärilapsia, niin kommentoikaa alas ja kirjoittakaa, että mikä on teidän lemppariherkku. Minäs vuonna sä oot syntynyt? Mutta nyt me aloitetaan kuningatar näillä jäätelöveneillä. Ei ole kuningatar. No mikä se sitten on? No, se on veneitä. No me aloitetaan nyt veneellä. Vanhat kunnon kuningatar jäätelöveneet. Aina pienenä silloin, kun toi jäätelöauto tuli, niin mä piirsin nopeasti piirustuksen silleen sukin sokin, jotta mä sain ilmaisen jäätelön. Mä en tiedä, onko se enää. Kommentoikaa, jos tiedätte, että onko se nykyäänkin silleen, että jos sä viet jäätelöautoa ilmaisen piirustuksen, niin saaks sitä? En mä saa taavo. No sä saat sitten ton. Ole hyvä. Haluan syödä tää. Syös mä. 10/10. Mua. Buenissimo! Bellissimo, mi amores! Mennäks Marjo Jessellekin? Täällä ei tarvita apua. Mä oon opettanut ton Sindralle, että joskus tulee jotain, niin sen pitää osoittaa kansainvälinen avunhuutomerkki. Seuraavaksi me maistellaan anispastilleja ja nää on yksi, mistä tulee mieleen mun mummi. Näitä oli aina mummassa tarjolla. Sä sanoit toisen videon se. Missä toisessa? Mummula. Mummula, joo. Minkäs harin otat? Mä otan tän punaisen. Vitsi, nää on hyviä. Otan. Tykkäätkö? Nää saa multa kanssa 5/5. Mitä sulta? Medium. Ei ollut ihan niinku. Seuraavana meillä on täällä Tappelin nää hot rodit. Ja näitä kun me syötiin aina pienenä, niin oli jokainen sormi täytettävä sit siitä syötävä niitä. Se oli niinku, se oli cool thing to do. You know what I mean. Laitaanko se jokaiseen sormeen? Katsotaan, onko nämä mun nakit kasvanut niin paljon, että meneekö yksikään sisään. No ainakin puoliväliin. Se on vielä ihan jees. Jees juttu se. Elikkä näin. Ja sitten tästä lähdettiin vaan popsimaan näitä oman maun mukaan. Laitaanko säkin kaikkiin sormiin? Joo, sitten. Sitten vaan suuhun. Kumpi on nopeampi? Ai, mä kuulen mun sormea. Tykkäsitkö? Nää on niinku maultaankin. 5/5. Tää on 5/5. Sitten jokainen meistä varmasti on maistanut lauantai-pussia. Mä oon maistanut nää. Kyllä. Vai mitä, että kaikki siellä ruudun toisella puolella on maistanut? Kommentoikaa lauantai, jos oot maistanut. Mä en usko, että löytyy semmoista suomalaista, joka ei olisi lauantai-pussia maistanut. Täältä näin, jos lähdetään valitsemaan. Tää oli aina niin kiva nuorena, kun täällä on niin paljon kaikkea. Noi on hyvin, noi suklaat. Täällä löytyy mikään ei kerkeä omaan käteen, mutta nää jenkit tuli aina syötyä silloin, kun oli kaikki herkut syötyä. Sitten täällä on... Avaa vaan. Sitten on tikkari. Eikö siellä ole tatuointikin? On. Tontti mä sanoin. Tatuointi ja löytyy vaikka mitä ja nää on erittäin hyviä. Eikö tää ei ollutkaan tatuointi? On. Ei se ole enää tatuointi. Ennen vanha oltiin paljon coolimpia, ne oli tatuointi ja nyt ne on tämmösiä tarroja. Vielä otellaan tutti. Kyllä, lauantai-pussi ei petä koskaan. Se on niinku, se on hyvä. Joo, se on hyvä. Seuraavaksi meillä on täällä Lion suklaapatukka ja nää on aika hyviä. Mä en oo maistanut näitä pitkään aikaan. Nää jää aina tonne hyllylle. Mä annan sulle puolet tästä. Mikä sun lemppi suklaapatukka on? Voin ottaa? Noin.
Mikä sun lempisuklaapatukka on? Se pinkka. Pink. Mikä? Pink pepperi. Okei. Okei, mulla on... Mulla on Snicker tai Twix tai Mars. Mulla tai... on Snicker. Juu. Ei, niitä ei osaa päättää. Ne on kaikki niin hyviä. Eikö tykkää? No ei tää kyllä niin hyvä oo, kun mä muistelin, että on. Mä oon maistanut tätä joskus 15 vuotta sitten. Aika sitkeä ja keksipohjainen, et kyllä mä sanoin, että Twix on parempaa. Mutta tää saa 2/5. Mitäs sulta se saa arvosanaksi? Sitten nostalgiset pihlajat. Ja jokainen, joka on käynyt mummolassa, on väkisin törmännyt näihin karkkeihin. Kyllä. Koska vain ainoastaan mummo tarjoaa näitä. Ja niillä on aina näitä pihlajakarkkeja. Mä en tiedä, mikä näissä pihlajakarkeissa viehättää. Mutta ne on aina näitä. Oli se mummo mikä tahansa, niin aina löytyy pihlajaa. Joo, miltä tähän näytyy. Sä sanoit, että en mä... Mä sanoin, että en mä oon maistanut nää. Nam. Se on vaan sokeria. Se nimenomaan on vaan sokeria. Mä en tiedä, kuka tykkää pihlajakarkeista. Ilmi anna itsesi, jos tykkäät. Ei oo mun makuina pihlajakarkit. Näitä tuli syötyä hirveästi semmosessa sokerihimossa, kun ei ollut muutakaan. Niin. Vähän niinku tuli syötyä niitä sokerillisia korppu... Mitä ne on? Korppukeksiä ja... Korppuleipiä, ei. Jotain semmosia. Korppukarkkia. No vaikka niin, mutta arvosana on meikäläiseltä edelleen 0/5. Sä olet 0/5. Ootko Sindro tän... Kiitos. Oletko maistanut tämmösiä? Et ole maistanut koskaan. Tässä on Fazerin parhain Fazerin päästä. Nyt Fazerin parhaat. Nyt sä saat valita sieltä ihan minkä vaan. Ne on kaikki erilaisia. Mun lemppari niistä on tämä. No on vähän niinku... Täs, mä kuulin toi, että sä tykkää. Ai. Ulala. Ei kai se vaikuta sun mielipiteeseen, jos mä en tykkää. Mutta nää on hyviä, nää kisut. Viisi kautta viisi. Ainakin toi kissakarkki, mutta... Täällä on myös hyvin omituisia makuelämyksiä. Onko tää kissa? No, se sun oli... Näytä sitä paperia. Suometar. Nam. Seuraavaksi me Sitten Patricia testataan Aare Arkkua. Tätä sä oot maistanut? Mm-mm. Etkö? Täytyy puhutella sun vanhempien kanssa vähän, että mitäs herkkuja ne sulle ostelee. Mitä ne aina ostaa sulle, kun sä syöt herkkuja? Mikä on sun lempiherkku? En mä saa. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because... Toi oli huijassa. Kyllä se saa hyvin paljon karkkia. Sillä on aina naamata aina suklaata, kun mä tuun tänne. Se yrittää nyt kerää säälipisteitä teille. Ei, se on vain jäksiä! Juu. Mut nytten me maistetaan... Aare-arkkua. Ole hyvä. Sieltä otat. Mä tykkäsin näistä aina. Nää on hyviä nää. Mäkin tykkään. Ota vaan. Tykkäsitkö näistä karkeista? Eikö? Nam. Harva karkki on semmoinen, mistä sä et tykkäis. Sä tykkäät kaikesta muusta paitsi chilistä. Tykkään chili. Ja sä tykkäät chilistäkin? Ei. Niin. Nää on kyllä hyviä nää aarearkkukarkit. Nää on niinku pyörinyt vuosikymmeniä kauppojen hyllyssä.
vähän kyllästyneeseen pisteeseen saakka näitä on tullut syötyä, että sen takia ne ei enää nykypäivänä tartu matkaa, mutta... Sitten meillä on täällä näin vielä Dracula Classic ja nää oli kovia. Dracula? Juu, sä voit avata sen. Tiedätkö mikä on Dracula? Dracula. Mavis. Mikä? Mavis. Mikä on Mavis? Se on Netflixiä, se on Dracula. Aa, semmonen ohjelma. Okei. Okay. Mavis Dracula. Jääkö olla karkkikurkku? Ei. Okei, okay, siltä se vähän näytti. Taisi jäädä, eikö niin? Joo. Pystytkö sä enää maistaa? Mm-hmm. No juu. Sitten. Et sä ois maistanut? Mun maistaa. Mm. Nää on tämmösiä kirpeitä salmiakkikarkkeja, nää on ihan mielettömän hyviä. Ei kaikkien mielestä, mutta mun mielestä. Tunnut vielä vähän lähemmäs sanomaan, että huonoja oli! Mutta onko sä näitä maistanut? Joo. No niin, no mitä sä sanoit sitten, että sä et saa koskaan karkkia? Vai, et kiinni! Mä oon joskus, kun mä olin 4-vuotias. Ai niin, sä oot 4-vuotiaana saanut karkki, mutta et enää 5-vuotiaana. Ei. Tiedätkö sä, miten huijareille käy? No. No mä en keksinyt vielä. No niin, laitetaan tää sinne sisään. Sisään ja glisään ja kakkalla pisään. Mikä oli? Sullakin on semmoset biisit kyllä, että heijaa. Mä luulen, että nuorempana näitä tuli haluttua oot kaupassa. Ootko laittanut nää vai ei? No olen. Sen takia, että nää on niinku söpöjä nää paketit. Mut nyt Sindra näyttää, miten tää toimii. Mä en enää muista. No noin vaan. Et sä tiedä. No kyllä mä nyt tiedän. Hyvä. Elikkä tästä näin vaan aukastaa pää ja sieltä tulee herkku. Maistuhan pesuaineelta. Eikä. Maistuhan. Tyyjättä, kun oli paha. No. Seuraavaksi meillä on Merkkari-pussi ja tää on muuttanut aika paljon ulkomuotoa vuosien varrella. Mm. Aika sitkeätä. Mä tykkään. Mm. Mä en tykkää. Mm. Tää oli ihan sitkeä, tää on just semmoista, että ei ole hampaisia kiinni ja joutuu puoli vuotta syödä tätä. Tiedän. Mm. Mutta ne on hyviä. Mm-hmm. Hyviä on silti, vaikka joutuu puoli vuotta syödä yhtä kämästä karkkia. Sulla on, että... Vanha kun on jappi. Mä en kyllä maista Marsin ja Japin erossa mitään. Me ollaan syöty niin paljon. Mä en tosissaan maista Marsin ja tämän Japin välissä mitään. Sä tykkäsit heti. Oliko hyvä? Mm. Mm. Niinkö? Voila! Voila! Joo, mutta Eikä oho, mikä se oli? Sydän ja pusu ja lentoon. Wow! Jappi, nyt sä oot saanut kovat arvostelut. Ei voi muuta kuin ihailla. Viimeisenä herkkuna meille tulee tänne pöytään chilikarkki. Ei oo chilikarkki, vaan eukalyptys. Mä oon toinen, mitä näkee aina mummojen kotona. Niillä on aina kulhot täynnä näitä sakelin eukalyptyksiä. Koko ajan mummulassa? No en tiedä, kun mummulassa on tullut vietettyä hyvin paljon pienenä aikaa. Ja siellä on tullut syötyä näitä hyvin paljon samoja kämäsiä karkkeja. No ei, hyviä on ollut. Niin. Sitten maista, haista. Oi kun on fresh. Eikö teidän sauna haise täältä? Mm-mm. Eikö? Miltä se haisee? No, kakka. No mun arvosana tälle on... Medium. Hei, kiitos tosi paljon, kun katsoit taas tämän meidän maisteluvideon. Ja me nähdään taas sitten seuraavien videoiden parissa. Moi moi!